maailmaan. Sua kutsuu mahtavaan seikkailuun hauskimpaan. Ja rinnallaan sä ystävät nähdä myös saat. Tikku! Into! Ariella! Suitsai! Puufuto, mukaan vaan! Kaikkia nyt tarvitaan! Liikkeet kun onnistuu, niin päivä jälleen pelastuu! Joo! No niin, Tom! Se siekko kuuluu heittää! Mietin heittoani! Suunnittelemalla pääsee pitkälle. Hyvä! Pääsee sitä suunnittelemattakin! Hei Tom, Tikku, voisitteko tulla torniini auttamaan minua? Toki, Latvala, me tulemme heti. No niin, jää sinä tänne ja mieti, niin minä menen edeltä. Nähdään siellä! Taikuus voi olla tarpeen, kun me autamme Latvalaa. Tehdään ne liikkeet, joilla taikavoimamme käynnistyvät. No niin, mukaan vaan! Käytetään puupua! On aika taikuus valjastaa! Päivä jälleen pelastaa! Tee perässä, niin yhdessä me saadaan taikuus virtaamaan! Kun puupun liikkeet taidetaan, liuutaan näin ja laikataan! Kädet ilmaan vaan! Pyöritään ja ylös pompataan! Kosken nenää ja poseeraa! Taputa! Kädet polviin! Nyt hölkätään! Liikkeistä se taikuus syntyy! Matkin mua, niin taikuus syntyy! Puuput taikuus, käyntiin laitetaan! Hei! Minun voimakiveni alkoi hehkua! Me teimme liikkeet oikein! Kiitos avusta! Ja nyt lennetään linnaan! Tekemistä on paljon, mutta intoja on vain yksi. Oi. Anteeksi, Into! Hei. Anteeksi, Into! Varovasti! Tämä on tärkeää työtä. Ja olen korkealla. Vedessä ei ole muuta hyvää kuin että siitä näkee itsensä. Komea. Latvala näyttää vähän puisevalta, eikö vain? Hyvä heitto! Oppilaani tekivät tuon viime taikatunnilla. Mutta en ehkä halua katsella itseäni pitkin päivää. Voisitteko te siirtää sen kirjastoon? Totta kai, Latvala! Minä pystyn siihen ihan... itse! Kunhan Tom vähän auttaa. Selvä, Tikku. Mahtuuko se tuosta? Suunnitellaan vähän. Voin mitata portaiden leveyden ja sitten... Tai hoidetaan homma loppuun taikuudella. Nosto! Varovasti, ei! Kyllä se siitä. Tästä tulee pitkä päivä. Ei taas! No niin, ei tarvitse enää kuin mitata tuo oviaukko. Tai tuupata tätä tuonne. Ei vaan tänne! Rikoit kristallin! Minä? Sinähän sen rikoit.
Voi ei! Mitä me teimme? Ei hätää, Suitsait korjaa sen, tuskin se on tärkeä. Tämä on koko Lehväkylän tärkein esine. Ups. Mikä se on? Se on loitsukristalli. Se pitää mahlasta virtaavan taikuuden tasapainossa koko kaupungissa. Ilman sitä taikuus ei enää toimi. Tuolla se on jo alkanut. Taikuus alkaa huveta. Korjaa se, Suitsait. En voi. Sitä ei voi korjata. Kaikki on lopussa. Mutta sen voisi ehkä korvata toisella kristallilla. Kaikki on hyvin. Missä se on? Haemme sen heti paikalla. Se on kristalliluolassa. Ja se on kenties syvin luola koko Lehväkylässä. Ta. Mitä? Jännittää. Holopax, meidän pitää löytää loitsukristalli. Voitko näyttää tien? Kiitos. Kiiruhtakaa! Jos kaikki taikuus katoaa, se on katastrofi! Mitä? Jännittää! Selvä. Nyt haetaan se loitsukristalli. Leikin täällä pienenä. Tunnen tien kuin ovat näppini. Ai, mikä se ryppy tuossa on? Hei! Tuo on varmaan oikotie. Mennään siitä. Ei, Tikku. Muista suunnitelma. Holopax näyttää tien. Katsopas. Parasta suunnitelmissa on se, ettei pääse tapahtumaan mitään Heltta! Hei! Käytävä on meidän! Eikö niin, Haisu? Tästä ei saa mennä ilman pikkulahjoitusta. Tuo hehkuva juttu sopisi. Tai homeista kaarnaa. Hei, emme ehdi leikkiä. Meillä on tärkeä tehtävä. Sääli. Meilläpä on aikaa. Ainakin lounaaseen asti. Tom, tänne. Minne se vie? Otetaan selvää! Heti perään! Minne he livahtivat? Karkasimme. Emme olisi edes törmänneet heihin sillä minun reitilläni. No katso nyt, minne nämä sinun tiesi veivät meidät. Eksyksiin. Nyt tarvitaan Holopaxin apua. Poissa. Harmi. Sitten kai minä johdan meidät kristallin luo. Enten, teelikamenten. Sinä johdat meidät. Et löytäisi edes oman nenäsi. Löydänpäs! Ja löydän minä sen kristalliluolan myös! Löydän minäkin. Mutta menen omaa tietäni. Oi, he karkasivat. Katso! Se hehkuva härveli. Otetaan selvää, mitä he etsivät. Au! Sinua. Enpä usko. Katsotaanpa vielä. Ahaa! Me löysimme sen. Kylläpä se kimmeltää. Mikä se on? Enpä tiedä, siskokulta, mutta se on meidän nyt. Emme tarvitse tätä enää. Au! Kuinka hieno! Nee, varmaan arvokas. Ja kokonaan minun. Ei vaan minun! Tänne se! Näpit irti! Irti siitä! Hanki oma! Minun! Näin. Valmista. Taas yksi huimapäinen tehtävä saatettu loppuun vaaroja uhmaten. Leijumisloitsu heikkenee. Enkä minä tykkään vaaroista. Apua!
ole yhtään mitään. Mutta tuo on kai kivenmurrikka. Ouch! Ja toinenkin. Jep. Minun pitää valaista tieni taikuuden avulla. Paloa! Oi ei! Leiväkylän taikuus hupenee, niin kuin Suitsait sanoi. Jos en voi valaista tietäni kristallin luokse tavallisella taikuudella, pitää löytää toinen keino. Keksin! Voimme käyttää ihmistaikuutta ja kutsua paljon tulikärpäsiä valaisemaan tien. Tarvitsen apuasi. On aika tehdä tulikärpästen kutsu loitsu. Oletko valmis? Puuvun aika! No niin, tee perässä. Mennään loitsuasentoon. Käsi viistoon ja toinen sen eteen. Räpytä niin kuin siipiä. 1, 2, 3. Kädet ylös. Käänny. Räpytä. 1, 2, 3. Käänny. Räpytä. 1, 2, 3. Mahtavaa. Ja sitten alusta. Viistoon. Ja toinen. Räpytä. 1, 2, 3. Kädet ylös. Käänny. Räpytä. 1, 2, 3. Käänny. Räpytä. 1, 2, 3. Taputa ja sano tulikärpäset, niin taikuus virtaa minulle. Tulikärpäset! Haha, hyvä! Onnistuimme! Kiitos. No niin, ystäväni. Näyttäkää tie kristalliluolaan, loitsukristallin luokse. Suurkiitos avustanne. Wow. Tämä on varmasti kristalliluola. Mutta loitsukristallia ei näy missään. Holopax! Mistä se tuli? Sienilimaa. Voi ei! Haisu ja Heltta veivät kai kristallin. Se täytyy pelastaa, tai muuten Leiväkylä on pulassa. Apua! Apua! Kuka vain? Pyydän! Kaipaan apua! Tai uimatunteja. Apua! Moi! Into! Pidä kiinni! Pidän jo! Moi! Toivottavasti uusi kristalli on jo löytynyt. Tom saa nähdä. Etsin sen kristallin itse. Mikä se on, Haisu? En ole varma. Murretaan se auki ja katsotaan sen sisälle. Loistotuuma? Kuinka se tehdään? Isketään sitä jollakin, senkin rihmapää. Se pitää estää. Mutta heitä on 2 ja minua on 1. Mietin nyt, Tikku. Nyt tarvitaan. Suunnitelma. Jos ajan heidät pois, voin hakea kristallin, mikä toimisi. Kristallihirviö. Wow! Joo, tee se, murskataan se. Kuka uskaltaa varastaa minun kristallini? Kuka olet? Minä olen kristalliluolan viimeinen vartija. Ja tuo kristalli kuuluu minulle. Haisu sen halusi viedä, en minä. Senkin liero. Häipykää tai päästän kimppuun kristalliluolan hirveän hirviön. Mitä? Sehän toimi! Näin on. Kristalli on yhä ehjä. Voi, mutta he ottivat sen mukaansa.
taikuus käy vähiin ja into on vaarassa. Oi ei, taikuus käy vähin. Minun pitää löytää sienet ja se kristalli. Pian! Hirviö tulee! Hirviö! En ehdi miettiä. Kristalliluovan hirviö! Haisu! Anna heidän takaisin sille! Tässä, saat mitä sen. Hyvä koppi, Tom! Ja olit aika hurja hirviö. Näitkö sen? Se tuli ihan suunnittelematta mieleeni. No, minä säikytin sienet suunnitelmallani. Ehkä asioita voi joskus tehdä ihan suunnittelemattakin. Niin, ja joskus voi suunnitella. Into pitää pelastaa! Loitsukristalli täytyy palauttaa torniin! Mahdotonta! Emme me ehdi sinne ennen kuin taikuus katoaa ja into putoaa. Pitää käyttää ihmistaikuita niin, että voimme kiitää tunneleensa supervauhtia. Tarvitsen apuasi. On aika tehdä supervauhtiloitsu. Valmiina? Koukun aika! Noniin, tee perässä. Mennään loitsuasentoon. Nosta kädet ilmaan. Käänny. Laita kädet maahan. Vaihda jalkaa. 1, 2, 3, 4. Nouse ylös. Kädet ilmaan. Käänny. Laita kädet maahan. Vaihda jalkaa. 1, 2, 3, 4. Nouse ylös. Juokse kovaa vauhtia paikallasi. Hienoa. Ja taas alusta. Kädet ylös. Maahan. Vaihda 1, 2, 3, 4. Kädet ylös. Maahan. Vaihda 1, 2, 3, 4. Nouse. Juokse kovaa paikallasi. Taputa ja sano supervauhti, niin taikuus virtaa minulle. Supervauhti! No niin, viedään loitsukristalli torniin ja pelastetaan taikuus. Sekä into. Se toimii! Kiitos! Taas joku hirviö. Melkein perillä! Taikuus heikkinen! Pian tikku! Selvä, Tom! Pidä kiinni, into! Oi, oi! Hyvä! Onnistuimme! Juu! Se toimii! Taikuus palaa! Mikä helpotus! Taikuus pelastui! Ja niin mekin. Tai siis en minä pelännyt. Hyvä! Viime hetkellä! Iltapäivän nokoset olivat kyllä mitä tervetullein tauko Lehväkylän kiireistä. Kas. Nouse. Sattuiko mitään merkittävää, kun lepäsin? Ei! Kuulkaa, patsas ei sovi tännekään. Liian ahdasta. Veisittekö sen vaikka luokkaan? Kenties yhteen kaapeista? Totta kai, Latvala, kunhan vähän suunnittelemme. Mitataan korkeus. Ei suotta! Tartutaan vain toimeen! Opitte siis viimein arvostamaan toistenne keinoja. Mainiota. Kun opitte toisiltanne, te kasvatte. Olen ylpeä. Sir. Sinä ja me ja.
Se, mitä tämä työ teille opetti, on tärkeä asia, joka ei toivottavasti unohdu heti. No tämä päivä ei varmasti unohdu koskaan. No ei niin. Heippa Tikku. Heippa Latvala. Hei Tom. Hei vaan, Kuoma. Nähdään pian. Kiitos kun autoitte minua ja Leväkylää. Nähdään pian taas ensiseikkailussa.